No niin. Nyt me ollaan istuttu pitkä tovi ihan kuuntelu päällä paikallaan ja mä ajattelin, että voitaisiin hetki aktivoida. Eli 10 minuutista ajattelin 2 käyttää jopa tähän. Mä olen siis Välimaan Sari ja tulen tuolta Varsinais-Suomen LAPE-muutosohjelmasta Lupa auttaa nimeltään. Ja me ollaan näitä asioita tässä kuultu. Ja nyt mä ajattelin, että on tosi ihana hetken pistää silmät kiinni ja miettiä, että minkälainen oli se mieleen painuva ammatillinen kohtaaminen oman uran varrella, joka on jäänyt mieleen tähän, niin kuin tähänkin hetkeen tuotavaksi. Ja sitten ajattelin, että voisitte jakaa sen naapurin kanssa siinä vieressä tai takana tai lähistöllä ikään kuin ajatuksen siitä, että mikä oli se elementti, joka teki siitä kohtaamisesta muistamisen arvoisen, että siitä jäi tunnejälki. Kiitoksia. Ihanaa keskustelua käynnissä. Mä toivon, että näiden muutamien diojen kanssa, mä huomaan, että mä poikkean tästä diakaavasta, mutta koska tämä esitys on yöllä tehty, niin mä otin oikeudekseni valita mustan taustan, että se varmasti vähän nyt liittyy siihen. Tämän pienen esityksen jälkeen mä toivon, että tästä kuultaa läpi niitä asioita ja elementtejä, joita ehkä siinä naapurin kanssa juuri keskustelitte. Varsinais-Suomessa lähdettiin miettimään, että mikä on se kokonaisuus, jota tässä nyt oikeasti lähdetään muuttamaan, että voidaan puhua toimintakulttuurin muuttumisesta. Ja me koottiin tällainen kehittämiskokonaisuus otsikon Päiväkoti ja koulu hyvinvointiyhteisönä alle. Mä itse tulen tuolta perusopetuksen maailmasta, toimin siellä rehtorina ja olen nyt lainassa lupa ottaa hankkeelle. Mutta tätä pohdittiin monitoimijaisesti, moniammatillisesti ja mukana oli muun muassa mun kollegani Pekka Kuru, joka tulee tuolta lastensuojelun maailmasta. Tämä on ollut mulle valtavan iso oppimiskokemus, tämä oma työ, koska se on nimenomaan avannut nyt niitä ikkunoita sinne yhdyspinnoille eri toimijoiden kesken. Se oma ymmärrys on laajentunut. Ja vaikka mäkin olen työssäni tehnyt opiskeluhuollollista työtä, niin jotenkin vielä enemmän on päässyt syvemmälle ja saanut niitä uusia tulokulmia ja uusia tapoja myös toteuttaa sitä opiskeluhuoltoa siellä koulussa. Ja toimintakulttuurin muutos, niin se edellyttää meidän mielestä näitä asioita, joita me ollaan tuonne pylpyröihin kerätty. Eli siellä on aika isossa ja keskeisessä roolissa tuo johtaminen. Sitten me ollaan otettu tämä systeemisyys ihan läpi kaikkien organisaatioiden huomioon tässä kehittämistyössä. Se on olennainen palikka tuolla lastensuojelun kehittämiskentällä, mutta se voi tuoda ihan jokaiseen organisaatioon ja ajatteluun. Ja me ollaan puhuttu nyt näistä yhdyspinnoista, niin meidänkin tässä kehittämiskokonaisuudessa iso fokus on ollut näissä yhdyspinnoissa. No sitten on huomattu ihan käytännön tasolla, että tunne toisen työ on aika hyvä sellainen ohjenuora ja sitä kautta se palveluverkko ja palveluohjaus voi kehittyä ja parantua. Ja niin kuin tässä on aamun aikana kuultu, niin kuinka tärkeää onkaan kuulla sen asiakkaan ääni, sen lapsen ääni, sen perheen ääni ja ylipäänsä sen ammattilaisenkin ääni, jotka kaikki tuo sitä omaa kokemustietoaan ja taitoaan siihen yhteisen pöydän ääreen. Ja tästä on ollut hirveän helppo sitten lähteä miettimään, että voitaisiko me tehdä jotakin uusin rohkein kokeiluin tuolla koulun ja kodin yhteistyön saralla. Ja siitä sitten tämä mun pieni nopea pilottiesitykseni kertoo. Kaikessa mukana on ollut tulevaisuusorientaatio ja sitten tietysti se hyvinvointityö, jolla me ehkäistään tätä yksinäisyyden ja syrjäytymisen riskiä. No nyt kun ensin on makrotasolla mietitty, että sitä kunnan ja maakunnan hyvinvointityötä, sitten juuri äsken Eija puhui hienosti tästä hyvinvointikoulusta, niin sieltä on helppo sitten lähteä vielä vähän pienempään yksikköön ja voidaan puhua luokasta. Ja nyt kun mä puhun tänään
tästä luokan hyvinvointisuunnitelmasta, niin en tarkoita, että se on joku paperi, joka täytetään, vaan nyt on kysymyksessä prosessi. Ja siinä prosessissa ei oikeastaan voi ennalta tietää sitä lopputulostakaan, koska se on aina sitten ikään kuin prosessinsa näköinen. Siihen tuo ne omat mausteensa ja elementinsä siinä prosessissa toimijat. Ja me ollaan nyt sitten käynnistetty pilotti tämänkin osalta. Meillä on tässä koko kokonaisuudessa mukana Varsinais-Suomen 27 kunnasta 17. Ja siellä on yli 25 hienoa kehittämisprosessia käynnissä niistä tarpeista ja toiveista käsin, mitkä on kunnista noussut. Mutta nyt mä esittelen vain yhden ja se on tämä luokan hyvinvointisuunnitelma. Me saatiin tähän pilottikouluksi Turun normaalikoulu, joka on opettajan koulutuslaitoksen harjoittelukoulu. Ja sieltä lähdettiin ihanan innokkaasti mukaan tätä prosessia kehittämään, koska nähtiin, että tässä voisi olla oikeasti nyt mahdollisuus löytää jotain uutta. Ja tässä se nyt pähkinänkuoressa sit on, että mitä me haetaan tällä luokan hyvinvointisuunnitelmaprosessilla. Me toivotaan, että kun yhdessä ajatellaan, yhdessä suunnitellaan, yhdessä toteutetaan ja sitä koko aika niin kuin yhteistä työtä arvioidaan, niin voidaan onnistua siinä, että me tuetaan lapsen tai lasten, me voidaan puhua yksilötasolla tai ryhmästä. Me tuetaan sitä hyvinvointia, kasvua, oppimista, ihmissuhde perusteisesti, dialogisesti ja lapsilähtöisesti. Nämä on niitä systeemisyyden periaatteita. Koska me tiedetään, että siellä missä on ryhmä, niin siellä on myös ilmiöt. Ja jos teidän keskustelussa nousi nyt esille elementti siitä hyvästä kohtaamisesta, niin useasti se on se luottamus. Ja luottamus syntyy sen yhdessä tutustumisen kautta. Tunnetoisen työ on hyvä ohjenuora, mutta sitten kun me puhutaan myös lasten ja vanhempien kohtaamisesta, niin siinä rakennetaan jotakin niin ainutlaatuista, että jos siinä onnistutaan, niin ihan varmasti meillä on sitten avoin dialogi, joka on kunnioittava ja ratkaisukeskeinen käytössä. Tämän prosessin avulla meillä on tarkoitus rakentaa yhteen, ikään kuin tulevaisuus muistella sitä, että mitä meidän lapset muistelee kouluajastaan tässä luokassa. Ja siitä syntyy se yhteinen visio. Sitä kysytään lapsilta, sitä kysytään heidän vanhemmiltaan, sitä kysytään ammattilaisilta, jotka lasten kanssa työskentelee. Siitä on sitten helppo lähteä rakentamaan yhteisiä tavoitteita ja mahdollistaa sitä yhteistä prosessia. Tällainen prosessi se kuuntelee, kertoo ja kuulee ja vahvistaa erityisesti sitä hyvää. Ja kun tämä prosessi vahvistaa ja tukee ryhmää, niin oppilaat saa tukea niin ryhmänä kuin yksilötasolla. Huoltajat verkostoituvat, saavat tukea toisistaan ja sitten koulussa toimivat ammattilaiset saavat tukea toisistaan ja tulevat tutuiksi toisilleen. Mutta niin kuin huomaatte, nämä pylpyrät menevät limittäin lomittain päällekkäin. Tässä syntyy sitä yhteistä ymmärrystä kaikkien kesken. Samassa veneessä ollaan. Ja on hyvä jotenkin miettiä ennalta kahta dimensiota tässä hyvinvointityössä. On hyvä tehdä suunnitelma ja puhua asioista silloin, kun tilanne on huoleton. Mutta on hyvä myös etukäteen puhua tilanteista ja asioista silloin, kun huolet on. Koska sekin saattaa olla sitten sitä realiteettia. Eli tehdään ikään kuin sellainen turvasuunnitelma ryhmän osalle ja sovitaan toimintatavoista. Me lähdetään Nossin väen kanssa kuulemaan sitä lapsen ääntä. Hän pelillisesti tuo jotenkin arvioi itse sitä omaa hyvinvointiaan, omia vahvuuksiaan ja voimavarojaan. Meillä on käytössä tällainen Turun yliopiston hoitotieteen laitoksella kehitetty Empower Kids-ohjelma ja sitä me lähdetään nyt kokeilemaan. Mutta on paljon muutakin, mitä voidaan käyttää. Ja silloin me saadaan tieto lapsen kokemasta hyvinvoinnista. Ja jos sieltä nousee jotakin yksilötasolla, niin meillä on siinä hyvä pohja lähteä sitä asiaa tukemaan ja sitä asiaa lisäämään, mitä tarvitaan. Jos
sieltä nousee jotakin, mikä ikään kuin liittyy siihen ryhmään. Voidaan siitäkin ikään kuin sitten päästä eteenpäin. Ja tähän pilottiin meillä on sitten tarkoitus liittää vielä perheluokkamalli, family school, niille perheille, joissa ehkä tarvitaan esimerkiksi näissä vuorovaikutussuhteissa tukea. Ja tämä on tärkeää, että tätä prosessia arvioidaan prosessin toimijoiden kesken, mutta meillä on tarkoitus tähän myös kytkeä sitten tutkimus, joka arvioi koko prosessia ja sen onnistumista. Kiitoksia. Kiitos, Sari. Oliko niin, että teillä oli yhteistyötä jonkun toisen maakunnan kanssa näissä? Tämä meidän koko kehittämiskokonaisuus, niin Varsinais-Suomi ja Satakunta tekee tässä yhteistyötä. Joo, hyvä. Kiitoksia.